Hei kaikille! Tässä tulee Vesannon kunnanhallituksen kokouksen 17. päivä marraskuuta tiedote ja tällä kertaa tiedotusvuorossa kunnanhallituksen puheenjohtaja Minna Pagh-Hytönen. Me käsittelimme kokouksessa kaikkiaan 20 pykälää ja kokous kesti 2 tuntia 40 minuuttia. Hallituksen kokouksissa on välillä vierailijoita ja niin tälläkin kertaa. Anne Aholainen Savo Crown mutkatonta kotoutumista hankkeesta esitteli meille kotoutumissuunnitelmaa. Vesannolla oli vuonna 2024 yhteensä 54 ulkomaan kansalaista, ukrainalaisia, FF-opiskelijoita ja työperäisiä tulijoita Filippiineiltä ja Thaimaasta. Mutkaton kotoutuminen on Vesannolla tärkeä asia. Vesannon kehittämissäätiön toimintaa taas esitteli ja avasi hallitukselle säätiön asiamies Tiina Korhonen. Ajankohtaisissa asioissa todettiin talouden ennustetyökalun näyttävän Vesannolle ihan kelpo tulosta, mutta koska siitä puuttuu vielä muun muassa määrärahamuutoksia, niin odotellaan vielä. Kohtuullisen hyvä tuosta tuloksesta näyttää kuitenkin tulevan. Keskustelimme myös kunnan strategiatyöstä ja sen etenemisestä. Työtä ovat ostopalveluna kanssamme tekemässä KIS Consulting Oyn Marika ja Jaana, ja heiltä on tullut tarjous strategiaprosessin jatkoon, erityisesti juurruttamiseen ja viestintään. Tuota hintaa pidettiin vielä vähän korkeana, joten siitä ja toteutuksesta tarvitaan vielä lisää keskustelua. Strategiatyö jatkuu 9. päivä joulukuuta. Kunnanhallitus päätti käynnistää koulun välituntipihan kunnostuksen suunnittelun. Nyt kun tuo alakoulurakennus on purettu ja Keltamon peruskorjauspäätös tehty, on aika tehdä välituntialueen kokonaisvaltainen kunnostustyö. Aikataulu tuolle toteutukselle on ensi kesä, joten suunnittelu on päästävä aloittamaan mahdollisimman nopeasti. Välituntialueen uudistamiseen on varattu ensi vuodelle määrärahaa 85 000 euroa ja suunnitteluun käytetään tämän vuoden yleistä kunnostusmäärärahaa. Pyykkimäen tuulivoima-osayleiskaavan osallistumis- ja arviointisuunnitelma hyväksyttiin. Tämä on seuraava vaihe sen jälkeen, kun kunnanhallitus antoi luvan aloittaa tuon kaavan laatimisen edellisessä kokouksessaan. Pyykkimäen alueelle suunnitellaan laadittavaksi enintään 16, maksimissaan 300 metriä korkeaa tuulivoimalaa salliva osayleiskaava. Näistä voimaloista 13 on suunniteltu Vesannon alueelle. Osallistumis- ja arviointisuunnitelman nähtävillä oloaikana keskiviikkona 10. päivä joulukuuta on suunniteltu pidettäväksi yleisötilaisuus Vesannon yhtenäiskoululla. Kunnanhallitus hyväksyi kokouksessaan reilun 18 000 euron kirjaamisen kunnan luottotappioiksi. Suurin osa näistä myyntisaatavista koostuu vuokralaskuista ja jätevesi- ja vesilaskuista. Perintä jatkuu luottotappioiden alaskirjauksesta huolimatta. Kunnan varojen sijoittamisen pykälä palautettiin viimeksi valmisteluun ja se tuli nyt uudelleen päätettäväksi. Kyseessä on tiiviisti kuvaten OP Private-asiakkuussopimus. Päätösehdotus hyväksyttiin kokonaisuudessaan ja kunnanhallitus valtuuttaa tällä päätöksellään kunnanjohtajan ja hänen poissa ollessaan sijaisen sijoittamaan Vesannon kunnan puolesta 2 miljoonaa euroa kassavaroistaan rahoitus- ja sijoitustoiminnan periaatteiden mukaisesti OP Privaten sijoituskonsultointisopimukseen. Savopielisen jätelautakunnan käsittelyssä oleva jätetaksaluonnos hyväksyttiin. Jätemaksuihin ei ole tulossa korotuksia. Kotitalouksien kartonki- ja lasipakkausten sekä metallin tyhjennyshinnat laskevat. Sen sijaan saostus- ja umpisäiliölietteiden käsittelytaksan mukaiset käsittelymaksut nousevat 5%. Vanhus- ja vammaisneuvoston toimintasääntöä tarkistettiin siten, että toimikausi noudattaa valtuustokautta aiemman 2 vuoden sijaan ja sihteerinä toimii kunnanhallituksen nimeämä kunnassa palvelussuhteessa oleva henkilö.
Myös vanhus- ja vammaisneuvoston toimintasuunnitelma ensi vuodelle hyväksyttiin. Neuvoston kokoonpanoksi päätettiin seuraavaa. Varsinaiset jäsenet ovat Maija-Liisa Röntynen-Huttunen, varalla Tuija Hokkanen, Eeva Jäntti, varalla Juhani Jäntti, Esko Huttunen, varalla Jorma Vahtiala ja Pirjo Nikkinen, varalla Pekka Vuorela. Kunnanhallitus nimesi puheenjohtajaksi Pirjo Nikkisen ja varapuheenjohtajaksi Eeva Jäntin. Kunnan edustajaksi neuvoston kokouksiin nimettiin Uolevi Laitinen ja varalle Sirpa Jäntti. Vesannon kunnan laaja hyvinvointikertomus 2021-2025 ja hyvinvointisuunnitelma 2025-2029 hyväksyttiin ja se esitetään valtuustolle hyväksyttäväksi. Tämä suunnitelma nostaa ansiokkaasti esille koko kunnassa tehtävän hyvinvoinnin toimijoita, Hyve ry:n, Vesannon yrittäjät, Vesannon urheilijat ry:n, Eläkeliiton Vesannon yhdistyksen, Vesannon karjalaiset ry:n, Niiniveden nuorisoseuran ja Niiniveden seurakunnan, todeten samalla, että tässäkin mainittuna vain osa ja ne, jotka toimittivat raportin toiminnastaan. Yksittäiset kuntalaiset ja muut toimijat tekevät myös arvokkaita tekoja hyvinvoinnin eteen. Tähän pykälään tuli tänä päivänä lisätietoa, että myös Vesannon Latu on toimittanut raportin toiminnastaan, mutta se ei jostain syystä ole nyt kulkeutunut perille tähän kokonaisuuteen, joten siitä syystä kunnanhallitus tulee käsittelemään tämän asian uudelleen seuraavassa kokouksessa. Käykää kuitenkin lukemassa, miten ne aikaisemmin asetetut tavoitteet ovat toteutuneet ja millaisia uusia sinne on asetettu. Löytyy sieltä pöytäkirjan liitteestä. Vapaa-aika- ja hyvinvointilautakunnan määrärahamuutokset liittyen Uimaranta-hankkeeseen palautettiin takaisin valmisteluun. Tuo oheismateriaali oli vähän pirstaloitunut, kun sitä oli liitetty tuohon meidän kokousaineistoon, ja näistä luvuista ei saanut ihan selvää, joten käsitellään se uudelleen seuraavassa kokouksessa. Lisäksi tässä kokouksessa hyväksyttiin valmiussuunnitelman yleinen osa, joka on julkinen. Valmius ja varautuminen on yhä merkittävämpi osa kunnan toimintaa. Viranhaltijapäätöksissä ei käytetty otto-oikeutta. Nuo päätökset koskivat kesätyötuen myöntämistä vesantolaisten nuorten palkkaamiseen, yrityksen perustamistukea, brändikirjan ostoa strategiatyöhön liittyen, Vesannon avantouintipaikkaa ja Niiniveden vesiosuuskunnan tietokannan siirtämistä kunnan Vesikanta Plus-palveluun. Tässä olivat tämän kokouksen asiat. Kiitos mielenkiinnosta kunnan päätöksentekoa kohtaan. Seuraava kunnanhallituksen kokous pidetään 8. päivä joulukuuta ja seuraava valtuuston kokous 15. päivä joulukuuta. Nähdään kuitenkin vielä tänä vuonna jouluavajaisissa Valontalossa 28. päivä marraskuuta ja itsenäisyyspäivän juhlassa. Hyvää alkanutta talvea kaikille!